Mukava kun tulitte muskariin, Eve, Oskari ja Arto. Sanna Koivusalo, sä olet kahden lapsen äiti. Kerroppas lapsistasi. Tässä on tosiaan Fia ja Peetu. Ne on vuosi ja 10 kuukautta nyt vanhoja. No, nää on mun ensimmäiset lapset, että mulle tää on vähän niin kuin semmonen normaali tila, jos niin voi sanoa. Ja aika paljon on tekemisissä muiden kaksosäitien kanssa. Kiitos nykysome. Maailman Facebookissa meillä on oma ryhmä, samaikäisiä kaksosia paljon, niin siellä on jaettu kaksosuuden iloja ja suruja sitten. Minkälainen hyppy oli hypätä kahden aikuisen elämästä suoraan kaksosperheen arkeen? No, sen verran nyt harjoiteltiin, että meillä oli 2 koiraa tätä ennen, mutta kyllähän se oli niinku ihan tosi iso muutos. Että siinä sai heittää omat menonsa ja vähän niinku oma itsensäkin sinne taka-alalla, ja se oli ehkä semmoinen kovin juttu sinne yhtäkkiä. Siinä oli ne 2 pientä, mitkä vaati ihan koko ajan. Mikä sun mielestä kaksosuudessa on hienoa? No, nyt rupeaa enempi ehkä tulee ne hyvät, tai ne kaksosuuden plussapuolet, kun ne rupeaa kuitenkin vähän sitä leikikaveria kaipailemaan, ja siinä on koko aika se toinen sitten, kenen kanssa voi leikkiä ja sotia ja harjoitella vähän sitä semmoista sosiaalista kanssakäymistä. Mitä sanoisit raskaana olevalle naiselle, joka kuulee odottavansa kaksosia? Mikä on edessä? Hengitä 2 kertaa syvään. Ja hyvin se menee. Sitten kun ne 2 käärää on siinä, niin sitten se on sitä. Kyllähän se, ei sitä voi oikein kuvailla mitenkään, hieno asia. Erityislahja elämältä, vai onko? Ehdottomasti.